Moi, mä kuvaan nyt tän taas tästä uudesta teemasta videoa ja mä en viime viikolla kuvannut. Oli se Fire Key-teema ja mä katson mun viestin nopea, ottakaa. Noin. Eli siis mä tulin äsken, tai kiiräädyin äsken ja mä piilotin kamut, koska ne nyt häiritsee muutenkin aina. Ja niin. En ole vielä 14 tasolla, joka mua ärsyttää. Mut joo, aloitetaan katsoa näitä ja mulla ei ole rahaa, joka mua ärsyttää. Mulla on 177 mut katsotaan nää. Mä aloitan nyt taustoista, koska nyt mä aion oikeasti katsoa nää kaikki, koska mua ärsytti, kun mä en viimeksi kattonut. Mut siis tässä on tällainen rockitausta. Mä tykkään tästä itse asiassa, mut en mä tiedä ostaks mä. Tää on kyllä aika halpa silleen, mut mä en tiedä missä tätä tulisi niinku käytettyä sitten. Ehkä jossain leffoissa, en tiedä. Sitten animaatiot seuraavaksi. Tää lagaa. Toi näyttää kivalta. Mitä tää tekee? Tää lagaa ihan hirveästi. Se laulaa tolleen jännästi. Tää on tosi kiva. Mä voisin varmaan ostaa tai joskus. Sitten tällainen. Tää on ihan jees. En mä tiedä. Tää on ihan kiva. Tai niinku. Tää on tämmönen simple, mikä se on suomeksi? Yksinkertainen, en mä tiedä. Ei se ole mikään simple. Joku, en mä tiedä. Tää on ihan kiva, kun toi jää tohon tolleen. Sitten lisää laulu, tämmösiä animaatioita, ihan kiva. Tällainen. Mua häiritsee noin jalat. Viime teemaskin oli. Sitten tällainen mikä ilmakitara. Tällainen niinku. Sitten vipeille tällainen. Onks täällä vielä? Mä yritän katsoa, mä muistan mitä oli viimeksi. Tää on uusi. Tämmönen. Okei, tää näyttää niin tyhmältä, kun mulla on toi lippis ja noi hiukset. No joo, ei oo pahoja yhtään noi animaatiot. Ihan kivoja. Sitten katsotaan tavarat, koska artbookkeihin on kiva saada tavaraa. Noin näyttää kivoilta nää lamput, voiko? Ei kun ne liikkuu tolleen. Miksi? Tää on kiva. Tää on ihan sairaan kiva. Mä niin aion hankkia tän eri väreissä, koska värit ovat kivoja. Mä aion hankkia tän jotenkin tälleen. Sitten niinku. Jotenkin. Mitä tää tekee? Ja se on toi sama. Mitä tää tekee? Siis mä oikeesti niin hankin tän. Tätä tulee niin kuin artteihin ihan täydellinen mun mielestä. Mitäs muuta? Täällä on siis tämmönen erivärinen valmiiksi. Sitten tämmönen mikrofoni, vähän tylsä. Oh my god! Tääkin on ihan sairaan kiva. Siis kun nää voi vaikka laittaa jotenkin tällaiseksi. Tai jotain hienoa. Oikeesti vähänkö tää on kiva tämä? Joo, ton hankin. No tätä mä en tiedä, ehkä sitä vois jotenkin hyödyntää. Ei kiitos. Ei kiitos. Ja siinä ne oli. Ei tavaratkaan ollut niin pahoja. Sitten katsotaan vaatteet. Ja vaatteet on niin kuin life aina, niin kuin elämä. Koska vaatteet on kivoja. Mä en nyt tiedä, mä en tykkää mistään rockimusiikista, niin saa nähdä. Mikä tämä on? Tuleeko se tonne? Mitä? Mä otan se tulee tuohon käteen. Onpa tyhmä. Ei, mä otin hiukset. Tai no okei, mä kokeilen hiuksiakin. Kokeillaan nyt näitä. Mitä 2500? Eikä tää edes oo hieno. Okei, ruma paita. Mä arvostan aina kaikki. Tää on ihan ok, mutta tää vaan vipeille. No mä en tykkää tosta muuten vaan. Se voi sopia joillekin. Tää on ihan kiva vipeille. No en tiedä, mutta jos tän niinku tekis silleen, että ois kokonaan musta. Tai vaikka valkoinen kokonaan. Niin tää vois mennäkin, koska en mä halua tommasta, jos on toi luurenko. Sitten takki, uusi takki. Takit on aina kivoja ja tää on itse asiassa ihan kiva, paitsi mä en hirveästi tykkää nahkatakeista ja toi on ilmeisesti, joten en tiedä. Hiukset, en mä tiedä. Ehkä nää menee. En mä tiedä. Mun hahmolle nyt ei vaan niin kuin mun mielestä sovi tällaiset. Niin kuin tällaiset hiukset. En mä tiedä, ehkä noi menis, mutta en mä tiedä. Timanteilla tämmönen. Tää on ihan ok, en mä tiedä.
Mikä tämä on oikeastaan ihan sairaan turha, niin kuin ei. Ja mä varmaan tuun kuitenkin ostamaan sen, mut haukunpahan senkin nyt tässä. Niin kuin MSP, mitä on tämä? Tää teema on niinku aiheena ihan ok, mutta täällä on kyllä varmaan ollutkin tällainen, mä en nyt muista. Okei, tämmönen paita, en mä tiedä, on se kai ihan ok. No mä en oikein itse tykkää tästä. Tai ehkä se menee tälleen valkoisena. Sitten tällainen, missä lukee Rebel. Joo, ei kiitos. Sitten tämmöiset hiukset. Ihan ok, ehkä. Sitten kahdet erilaiset tällaiset. Ja nämä on paljon kivemmat, kun on noita reikiä. Ne on ihan tyhmät. Tämmöiset suorat tyhmät. Uudet tollaset housut, ihan ok. Jotkut näyttää vessapaperin käärittyiltä jaloilta. Ei siinä mitään MSP, jos haluatte tämmösiä tehdä. Outo mekko, en ikinä ostaisi, jos olisi rahaa. Niin kuin timantteja. Niitä vielä. Tää on itse asiassa ihan kiva. Kerrankin jotain hienoa. En mä tiedä, kyllä se menee. Oi kivat kengät, oh my god, nämä niin hankin. Noi kengät oli kivat. Oh my god, vihdoin tulee erikseen tällainen. Mä en tiedä itse asiassa, onko MSP tehnyt ennen tällaista, mikä on erikseen tällainen juttu, mutta siis mä niin tuun ostaan ton. Mihin? No tää ei oo niin paha. Mä en tiedä, ostaks mä. Sokkeri. Ihan kiva. Pipo, mä en tajua. MSP ei näin. Ihanen näköinen tää. Mä jätän sen päähän. Pitää katsoa. Noi on vanhoja, tai ainakin toi paita on. Mä en nyt arvostele niitä. Tää on vieläkin. Nää näyttää vanhoilta aika suuri osa, mut katsotaan. Jos toi lippis on oikeesti koalassa. Hyi. Mä tykkään näistä joistain, mut siis nää on oikeesti vanhoja. MSP, miksi? Miksi laitat niin kun vanhoja asioita? Okei, ei siinä mitään, mut siis nää on oikeesti vanhoja. Ja mä en nyt arvostele noita erikseen. Okei, siinä oli tän teeman kaikki vaatteet. Ei edes ollut niin pahoja, mitä mä oisin olettanut, mutta ois voinut olla. Mutta toi lippis on niin kuin oikeesti koalassa. Niin kuin horror. Mä niin tuun ostaan ton. Katsotaan nopea joku kivat hiukset tuohon, jos vaikka sopisi. Mä en nyt oikein tiedä, mitkä hiukset tuohon sit sopisi itse asiassa. Mä en tiedä oikeesti. Mut mä tosiaan aion varmaan hankkia sitten tuon. En mä tiedä, noi hiukset on ihan kamalat. Mulla varmaan on kyllä jotain hiuksia, mitkä tuohon sopii. Mä heitän noi toikalle. Old school style on ton nimi. Eli noin. Mä voisin kattoo arttei. Täältä. Mä katon, jos täällä olisi jotain järkevää. Okei, en näe mitään järkevää. Onks parhais mitään? Ei. No mutta, mä lopetan tän videon nyt, joten näemme joskus, joten hei hei!